Moikka! Tervetuloa tänne Mitä tänään syötäisiin grilliherkkujen pariin. Me tehdään tänään peruna fetasalaatti ja siihen sitten anjoviksella maustettu kastike. Tehdään ensin kastike, jotta saa vähän maustua ennen kuin ne muut ainekset sekoitetaan. Ja laitetaan ensin tilliä, jonka mä oon leikannut ihan pieneksi. Sitten lisätään anjovista. Vähän sinappia. Sitten oliiviöljyä. Ja lopuksi vielä vähän sitruunan mehua. Noin, ja tämän jälkeen sitten kevyesti sekoitetaan. Hirveän lujaa ei kannata sekoitusta tehdä, että taaneuvis pysyy ehjänä, että se ei mene ihan rikki. Sitten otetaan salatin sekoittaminen, eli keitetyt perunat tänne kulhon pohjalle. Laitetaan sitten sipulit. Ja tässä vaiheessa voidaan laittaa vähän kastiketta, saadaan hyvin maustumaan tämä sipuli ja peruna. Ne kevyt sekoitus aina, niin sipuli saa vähän öljyä ja happoa pintaan, niin se lähtee kypsymään. Oliiveja. Kirsikkatomaattia. Kokonaisia varrellisia kapriksia. Taas voidaan laittaa vähän kastiketta. Sekoitus. Aina näitä keitettyjä perunoita jää kuitenkin lounaalta tai vaikka iltapalaltakin, niin niitä voi sitten seuraavana päivänä kylmiin ruokiin käyttää. Niin kuin tässä tapauksessa salaattiin sopii todella hyvin. Nyt pistetään vielä kaprismarjat. Ja sitten se tärkein osa tietysti, eli tämä salaattijuusto. Lopuksi siihen pintaan. Ja sitten vielä viimeistellään tällä meidän kastikkeella. Sitten vielä viimeistely tähän salaattiin, eli vähän tillinoksia. Vähän pippuria rouhitaan pintaan. Ja sitten lisäkkeeksi vähän vielä täysjyväleipää. Herkullinen, loistava salaatti on valmis. Nähdään jälleen huomenna. Siihen saakka. Moi moi!